se pyöriit ja vetää. Autoilija Mika Käsmä, ajoit syyskuun 22. päivä Raahesta Ouluun. Joo. Kello 11 päivällä sattui jotakin erikoista. Kerropa, mitä matkalla tapahtui. No, ihan normaalisti lähdin Oulusta kuormaa hakkeen aamulla ja Liminka-Lumikin rajalla tuli autoletka vastaan. En muista, oliko 5-6 autoa. Toiseksi viimeinen auto teki omituisen liikkeen. Kävi vastaan tulevien kaistalle ja painoi takaisin omalle kaistalle. Mä siinä hetkeen kerkesin olettaa, että siinä joku kävelee tai pyöräilee tienlaajansa. Mutta rupesi saman tien raksuttaa, että miten muut ei tehnyt sitä liikettä. Ja sitten saman tien se lähtikin kohti se auto sieltä. Että sen takana oleva auto vissiin tajus tilanteen ja lähes pysähtyi sinne. Että niin minä kerkesin jarruttaa tällä ja kävin vastaan tulevien kaistalla pyörähtämässä, niin se singahti tuosta keulaojen mehtäästä se auto. Osuiko tämä vastaan tuleva auto lainkaan sinun? Ei. Mitä sinä sen jälkeen teit? No, sain tämän omalle kaistalle ja pyssäytin ja lähdin kahtoon tilannetta ja muut vaan seisoskeli, ketkä oli kerennyt sinne mennä, niin seisoskeli sinä ja mies tärisi kuin haavanlehtisellä autossa ja vaahtoa tuli suusta, että asoitin sitten hätäkeskuksen ja toimi niiden mukaan, mitä sitä käskettiin, että pitää hengitystä auki ja mies rauhallisena vaan. Kyllä. Ja apua tuli sitten hetken päästä vaikka? No, meni siinä varmaan varttitunti, vaan se tuntui tunnilla se odottava aikaan pitkin. Kyllä. Ja, mutta vastaan tuleva kuljettaja selvisi tilanteesta? No joo, se oli ensi vaste yksikön mukaan niin sairauskohta, tai niin epilepsiakohtaus, että ei hänellä näkymisen vakavimpaa vissiin ollut. Ei ole kuulunut perästä yhtään mitään, mutta kai se on henkiin jäänyt. Jos et olisi onnistunut väistämään, olisiko hän tullut keula? Todennäköisesti. Ja silloin jälki olisi ollut varmaan vähän pahempaa? No toisinaan. Nyt on viime aikoina sattunut aika paljon monenmoista tuolla liikenteessä, varsinkin raskasta liikennettä on koeteltu, niin jättikö tämä jälkiä sinun tämä tapaus? No en. Sillä lailla säikäyttihän se kyllä, mutta kun mä oon lehistä itsekin lukenut niitä juttuja niin paljon, niistä on oppinut vähän kahtomaan vastaan tulevaa liikennettä. Ja tämä vissiin oli yksi semmoinen tilanne, missä se vähän niin edesauttoi sitä onnettomuutta, että se ei osu. Mutta siinähän ei ollut muua sekunti, oliko sekunteja edes aikaa tehdä se ratkaisu? Että no, ei siinä kauheasti ollut. Mutta kerkesit jotakin kuitenkin rekisteröidä siihen, että nyt on tapahtumassa jotain kummallista. Kyllä. Kauanko olet ajanut autoa? 15 vuotta. Kyllä. Oliko mielestäsi kokemuksella vaikutusta, että tämä asia meni näinkin hyvin? Varmaankin. Nyt kun ajat pimeällä, niin jännittääkö, kun auto tulee vastaan vai? Kyllä, se tämmöisen tilanteen jälkeen aina pistää miettimään, miten se käy, että menneekö se ohi vai. Se on vaikea päättää. Jos tosiaan haluaa alle tulla, niin kyllä se varmaan tulee sitten. Tästä tapauksesta ei ole kuitenkaan edes 2 kuukautta aikaa. Tuliko unettomia öitä, oliko mitään itsellä toipumista tästä tapauksesta? No ei, kyllä se mietitytti aika paljon. Ei sillä niin sanotu yöunet vielä mennyt. Edelleen uskaltaa autorattiin. Uskaltaa. Okei. Ei muuta. Kiitos. Siinä on video.